Ui, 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 nyt tulee joku uusi kautta. Jaa. Oh, taas tulee tää. Yes. Sarvikuono. Ai linnakkeen voi. Joo. Okei. Okay. Aha, siinä meni. Okei, ehkä me juostaan karkuun. Ai miksi? Aa, okei. Okay. Sini haluaa tappaa to. No, miksi juoksee karkuun? Pysähdy sarvikuona. Fine, mä lähden sitä noin kausjalta. Hello. Hello. Noin. Onko sulla tämmönen niinku leikki, no. Leikit NPC-tä juttu? Tämä avaa, avasin tänä sillä Ratsman avaimella. Hyvä. Oh, hei, auttakaa! Voi ei, se menee kiinni. Täällä on joku paikallinen Rasma of Shame. I wanted to thank you. You almost killed me in that city. I cannot begrudge you that. Such a terrible, awesome creation. While I wore the mask, I was somebody else. I was something else. Such power and knowledge. I stood on an island in a vast ocean. I could see across the water in every direction. And that ocean was time. I am sorry. It is difficult to describe. Vähän semmoinen fiilis, että hei lady, on tapettu niin paljon väkeä, että mä en voi muistaa her jokasta. Memories evaporate from my mind like mists above the oasis. If you have questions, you must ask them quickly. My mind is leaking, purging itself of all traces of that woman. She knew so much. About these bracelets we wear, about the giant kings and the ancient war, about the darkness that lurks in the volcano, and just ask, friend, before I lose the nerve to speak. You've come back. It is good to see you. The bracelets. She made them together with the giant kings. The bracelets were imbued with the power of 7 artifacts. The Witch Queen's Mask, the Diadem of the Giant Kings, the Tears of 2 Races, the Shining Trapezohedron, the Star of the Champion, the Heart of the Sands, and the Black Ring of Set. The bracelets were created to translate any language for the wearer, to allow swift movement around the Empire, and to allow communication and recording through the Lore Stones. It was only later, when the war began, that the Queen suspected that the Giant Kings had included a Death Weave in the sorcery. Any who tried to flee their control were simply killed by the Curse Wall. Her people, the Lemurians, were the remnant of a desperate race. Her memories before the exiled lands are vague and confused. Flashes of an island kingdom, sinking as the world heaves. A people being subjugated with fire and sorcery. An escape, and a long, treacherous journey into the west. I'm sorry, it's fading so quickly. I remember a daughter, Talith, and a great betrayal. And a grandchild. She was a mother and a grandmother. She knew what it was to be a slave and didn't want that for any of her people. She would stop at nothing to prevent it from happening again. Can you blame her? Her mind shies away from 2 things, her grandchild and what her people found in the volcano. Her grandchild was not truly human. Zaltar? He was a hostage, or something else. I'm sorry,
For her, these memories were laden with emotion. I see a beloved daughter, and a hated foe, and a child that brings hope. It is so very unclear. As for what her people discovered at the volcano, horror, anger, and disgust, and fear. This is the only memory where the Witch Queen of Lemuria felt fear. I truly don't know what I will do now that I have my freedom. Conan has offered to accompany me north, back to my home city in Shem. My palace awaits me, and the pampered life of a princess of Shem. But my enemies, the ones who sent me here, they also await me there. Perhaps instead, I will travel with Conan a while, see the world by his side. He is formidable, yes, for a barbarian. Elikäs. Eikö toi paarimikko sanonut, ainakin eilen sanoi, että joo. Oli lukinut jonkun tänne vain sellariin? Joo, se on. Sano joo tosiaan. Mikä tähän laittaa Pedrolli vai? Mä pistän sisälle. Pystykö tälle tänne pistämään? Joo, pystyy. Noin. Sinillä lataa. Nyt mä otan. Okei. Okay. Tossa on joku kirjainen tässä. Täällä on jotain tyyppejäkin. Sit the drunk. Ja joo, mä vielä ota mitään mukaan. Ah, se että Drunk on siinä. Okei, se ottaa hittiä aika nopeasti. Me voidaan, halutaanko polkata sen? Voidaan me sen hyrmätä. Joo, sinua. Mulla ei oo mukana niitä. Se tappoi. Oho! Oho! Se on juuri sit se paikka, mihin me halutaan. Joo. Tää on tämmönen, sanotaanko tää on Flippenin kaltainen paikka. Aha. Tuolla on tommosia nättejä valoja. Mm. Tommoset kauniit kausivalot. Ui, kun se... Meitä varten koristeltu. No mä kerään verta tuolla. Okei. Okay. Joo. Oho. Joo. Nyt tulee mieleen Dark Souls, nimittäin. Joo. Muistatko sen paikan? Ei, vähän niinku... Nylonda. Tää on baarin alla. Tää paikka. Tavernan alta löytyy tällaista. Ja oikeastaan koko kaupunginkin. Mä voisin jättää Petrolli. Täällä on kolme tyyppiä. Tätä löytyy spiced ruokaa aika kivasti näiltä tyypeiltä. Itellä muuten sattuu olemaan pikkasen puuta ja ruohoa. Täällä on kaksi arkkua. Mä mietin, pitäisikö mun joskus kokeilla kyllä sitä heavy armoria. Se on vaan silleen, että se on lähinnä puolisiko sitten vähän vähemmän. No siis siinä on just se ongelma, että sitten sä et rollaa hirveän pitkälle. Et itse asiassa jos on täysin heavy armori, niin se itse asiassa vaan astuu sivuun ihan pikkasen. Et siinä on just se aina ongelma, että se tekee niin sanotun fat rollin ensiksi. Mä tein tämmöset. Oho. Okei. Okay. Nää on sitä palvi, tai niinku vuoria varten sitten, että siinä olkapä on. Se on aika hauskan näköinen, että mitä siinä oli oikein sidottu tuohon käteen. Mammutin luita. Jotain joo. Jotain luita. No, toi näyttää kieltämättä jo vähän lämpimältä. Siinä on tommonen huppukin ja...
pullataanko toi kelme? Jep. Niitä muuten tulee ihan tosti lisää. On demonikin. Kaksi demonia. Okei. Wow, wow, wow. Wow. Wow, wow. Demoni down. Sun perässä on muuten demoni. Jep. Siksi mä juoksin tän. It's down. No niin. Potioni. No niin, kuoliks ne jo? Oliks täällä vielä joku? Niinku missä? Kivassa paikassa. Käydään me välillä. Me ollaan käyty siellä Sepermenun baarissa ja... no ei ehkä kauheasti muualla. Me ollaan käyty ainakin yhdessä kivassa paikassa. Jep. Sovitaan niin. Okei, mitä löytyy? Ei mitään. Tyhjää täynnä. Okei, vihollisia löytyy. Täällä on myös arkku sitten. Mut ensin varmaan vihollista. Se oli kultaa. Tulee. No, tulee! Missä Teri on? Oikee, siinä. Tulee. Ah. Dammit. Fire hot. Mä voin ottaa noi eväät. Varmaan menee tonne. Joo, mä kannan noita eväitä. Mä vien niitä takaisin tonne. Tuossa on kans paistporkkia tossa. Joo. Näillä on yllättävän hyvät eväät näillä zombieilla. Nyt mua epäilyttää, onkohan ne pöllinyt tuota tavernan muonaa? Ja siis, jos onkin, niin tämmöstäkö ruokaa zombit syö? No, ei niitten tarvi varmaan aivoja syödä. Siis mä voihan... ajattelin, että niitten ei tarvi syödä mitään, mutta... No, mutta jos ne on tottunut eläessään syömään niin hyvin, niin... Niin, kieltämättä. Asia on demoni edessä. Jos olisin zombi, söisin. Pullaan. Tässä on sit joku interaktiuttu kans. Pullaan. Takaa tuli yksi. Joo. Takaa tulee lisää. Ne tuli näistä niinku maasta. Ouch. Tässä pelissä ne sentään niinku kasvaa maasta silleen, että mikä on ihan siistiä siis silleen, että siinä on vaan luita ja yhtäkkiä ne kasaantuu lurkiksi. Joo. Siinä oli sit joku press E to interact, että älkää huukakko sitä kohtaa. Sini kuoli. Jep, taas. Nyt mä voisin vetää jonkun puffijuoman. Tää ei oo nyt oikein nyt sujunut. Joo, mulla on tota alkoholijuomia myös, jos tarvii. Joo, ja mulla on tämmönen, missä saa vähän armoriakin. Onks tarviks sä concentrated aloe-ekstraktia? Aloe-veeraa. Oh no, mun armoritkin hajoo kohta. Aiku kiva. Joo. Eskelaa täytyy viettää enemmän aikaa posessa. Tuolla on joku tyyppi, joka... löytyy pomo. Yes. Vesiputouksella päin, jos... Mun ja Sinin luona pomo. Mä en tiedä, miksi se aina ottaa Sinin kohteeksi. Se tietää, että mulla on huono päivä. Tuon osumia muuten ei kannata ottaa. Joo, mä oon aika kuollut.
Mä olen liitävä. Oi, nyt täytyy kyllä hiilaa vaan. Okei, se keskittyy minuun. Mä hiilaa. Mä kuulen. Mä ollaan tulossa. Missä sä oot? Mä tappelen tätä bossia vasta. Tuossa. Joo! Kiva toi. Mä rakastan tätä hitboxia. Ne on ihania nää. Se on mun perässä. Ja maissa. Ja sinimaissa myöskin. Koska mitenkäs muutenko? Fragment of power, coil. Mut ei hätää, ja... sit kun mä oon kuollut 10 kertaa, niin sitten tulee berserkki. Se oli tässä kaivon luona, kun mä näin se. Älä löyty chesti. Hei! Tuu tähän kuuntelemaan tätä kaivoa. Joo. Okei, tosi mukava. Sanity lossia tulee. Ei suunnilleen näin. Täällä joen toisella puolella jatkuu. Täällä on ainakin rahaa. Star Metal Baari, Composite Obsidian. Kannatti lootata. Jatketaanko? Aika, täällä on tätä... Mm-hmm. Joo, tonne... Mihin te menette? Nurkan takana. Tossa on kanssa chesti. Parikin chesti. Aa! Tarkka jätkä. Steelfire Landscore. No, noita varmaan saa. Laitan kahaluun syvyyksinen. Mikäs täällä on? Gilded Urn. Uusi aarre, katoppas. Nice. Voin mä kokeilla, jos siitä on jotain hyötyä. Sä näet sitten tota noin niinku... Ainakin se Dream Dusty-hommeli, mikä se oli, niin se ei ollut kovin hyvä. Yönäköpotioni. Ai, katoppas, mä nyt tajusin, että sitä saa muuten korruptio tästä, kun syö Dream Dustia. kumma juttu. Mitenköhän se silleen? Mun kysymys on kyllä vähän sillä, että kuka rakentaa tämmösiä taloja? Kai ne on raunioitunut ajan saatossa tai jotain. Mut kun ei täällä ole niinku yhtään ovia. No niin, se on pointti. Press E to interact. Miss. Oho, tässä on jotain tekstiä. Tähän on jätetty meille mystinen viesti. Muinaista stygiaa mä luen kyllä vähän huonosti, että... Luitteko te tämän kirjan? Minkä kirja? Tulee. Tulee päälle. Niitä on... Ainakin 2. Joo. Kaikki down. Vasemmalla jossain se kirja vai? Tässä. Ai niinpä onkin. Tässä oli kans taas joku press interact. Sytytään lyhny. Tää peli varmaan yrittää kompensoida nyt sitä, kun mä kuolin 1 000 000 kertaa. Joo. Sä noihan paskoja, että pitää kyllä kompensoida. Siis joissain peleissähän se on ihan oikeesti, niin tosta me tultiin. Joissain peleissähän se on oikeesti sillä, että se kompensoi. Mihin sä tipahdit? Mm. Mä en tiedä, pääsikö tätä... Ei, täältä ei pääse ylös! Noniin, nyt mä oon nyt komittanut tähän sitten, että... Okei. Tullaanko me perässä vai... Onko täällä mitään niinku... seikkailuarvosta, niin... Kyllähän sä sitten voit tulla tietysti Petrolilla viimeistään, mutta... Haluat chestiä. Mut onks toi semmonen niinku paikka, mihin kuuluu mennä vai... No kun mä kuvittelisin, että me otettais toi vasen silta ja mentäis hakkaa jotain bossia. S-flask. Missä te ootte? Oh no. Sinun vasemmalla puolella mä tuun apuun. On kyllä se lootin paljas. Oho. Näitä tuli aika paljon näitä lurkkeja.
Mikä? Jaas. Missähän se on? Vaikka. Mä oon nyt niinku, jos tuutte taaksepäin reippaasti, niin mä oon täällä. Okei. Okay. Tullaan taaksepäin reippaasti sitten. Täällä on tosi, tää on tosi iso paikka kyllä. Joo. Okei, okay, sä oot tappanut tämmösen. Useamman kappaleen. Aha, sä vähän mutatoituneita... Kari Waterskin. Onks tää hyvä? Ota vaan. No, mä ryöstän tänne kulta-hopea-aarteen. Siitä alas sitten vaan. Ouch. Ai sä menit oikeesti. Mä tipahdin tähän niinku alkuun. Mä tuun takaisin. Pitikö siitä mennä? Ei. Täällä on, mun luona on, toi on muuten jännän näköinen toi paikka, mihin pitäis mennä. Oho. Joo, ihanat noin jouluvalot. Ota. On hyvät jouluvalot kyllä. Tää on kyllä helvetin iso paikka. No niin tässä. No niin, hyvä. Muista ottaa damakee sieltä. No niin, numping wraps, stutter wraps lähtee nyt. Ei, se oli ihan ok. Mutta tuliko siitä mitään? Ei siitä kai tullut mitään status-efektiä. Bossi! Ohi perkele! Missä? Ei! Iso mies on kirves, eikö toi keihäs. Oho! Ouch. Keihäästä naamaa. Sama. Okei. Okay. Älä! Ouch. Ouch. Sillä on puolet helasta jäljellä. Mullakin hyvät taktiikat kyllä. Mä otan täällä jatkuvasti tästä keihästä. Noni. Berserk. Fragment on power, karisteel ja pure aloe extract. Eikö tässä saa mukaan skeleton kiita? Miks tää on tämmönen? Ei, siinä pitää olla kolme pääkalloa, et saa. Soihdu. Joo, tästä tiputtautumalla ja flippenin luokse. Onpas isot loot muuten. Edestäpäin tulee jotain. Varokaa niitä piikkejä. Lurkke. Ei toi tommosia, katsotaan. Joo. Perinteisiä ansoja. Hei, ebonisilkkiä löytyy. Ooo! Okei. Okay. Ebonisilkkiä jos löytyy, niin se on aarre. Se pitäis pistää tonne aarre-varastoon. Sitä voi tehdä myös armoreita. Se on muuten aika kallista. Mutta joo. Kuka tyylikkäitä armoreita siitä saa? Semmosia piraatti Corsair-armoreita. Punamustia semmosia. Pieni silta, okei, eli se oli... Ai, tää on tämmönenkin silta, joo. Tää pieni silta. Okei. Nyt tää menee aika moneen suuntaan kyllä tää paikka. Okei, täällä on lurk. Täällä on lisää luudattavaa. 3 days after the fall. Joo.
Tervehdys. Terve. Moro. Tuo oli hyviä laukauksia. Jaatteko te jossain bossfightissa? Vähän niinku... Okei. Nyt ollaan bossfightissa, oh my god. Apua, mä otin väärän aseen. Miks se tulee mun kippuun? Mitä on? Ouch. Mä kuolen. Mut pistettiin matalaksi. Tohtori, tuu pelastaa meidät. Okei, missähän toi Sini on? Mä olen kuollut. Ja missähän te olette? Me ollaan hyvin pitkällä dunkussa. Me ollaan Sepermerun alla. Sepermerun tavernan kellarista löytyy muinainen valtava luola ja kirottu raunio. Okei. Niin kuin kaikkien itsensä niin kuin kunnioittavien tavernojen kellarista pitääkin löytyä. Kuolin taas. Nyt mä jallitin tätä. Niin kauan, että mä tulin apuun. Oho. Mäkin on tulossa. Okei, mä tapoin ja nyt sä voit tulla piilosta. Joo, me ei vietä. Mulla ei oo. Ai hetkinen, missähän se... Niinku se vanha on tuo niin kaukana, en mä eksä sitten lähteä. Joo, mulla on... Onks teillä... Miks on... Haidia tai petrolleja tai... Joo, mulla on... 30 haidia. Siitä saa 10 petrollia tehtyä. Joo. No, jos mä vaan teen petrolleja. Kräften. Sion. Oikealla. Oi, pörkö, sieltähän se tulee. Naudaskeleekin. Se tulee mua kohti. Joku alkoholijuoma. Tosta. Sillä on kans kaverilurkki. Tyrin ei kannata sitten tankata. Toivottavasti tohtori pisti muuten bedrolli. Joo, pistin. Hyvä down. Nonni. Hyvä setti. Heti kun tohtori tuli, niin... Juu. Tää on hyvä työnjako, tohtori ottaa osumaa ja... No, mulla on kilpi. Joo, se on ehkä vähän parempi kuin, että mä otan osumaa. Oikeella toinen lurkki. Ei oo enää. Tosin mun kilpi vetelee ihan viimeisiä. Joo. Flippeni löytyy sarkkuun vasemmalla. Tuolla on häkki. Mä käyn kattoo mitä siellä ylhäällä oli sitten. Purple Lotus. Eikö sä tuu ottaa hämppibossia? Täällä on hämppibossi. No ei kerrota, kun mulla ei enää montaa minuuttia. Tuu äkki ottaa hämppibossi. Kyllä te sen saatte. No. Täällä on. Mitä täällä on? Okei. Okay. Joo, okei. Okay. Se. Joo, Milmi se. Aika melkoinen toi kyllä. Joo, mä tuun sinne. Oliko sulla pommeja? Oliko siellä parempi bossi siellä? Parempi. Mä tuun sinne. Mä katson sitten videolta myöhemmin, missä te kävitte. Sinjana sä lähet just kun tulee se liiku. No on toi aika hyvä kyllä. Mä oon petrolin paikka. Okei, mihin te menitte? Oikein. Siis tänne ylös. Okei, löytyy. Eli petrolin paikka. Tähän petrolit ja sitten... On siinä ääniefekti jo. Okei, tavoite. 6 minuuttia. Kaikki hengillä. Let's go!
Okei, tästä tulee lisää tyyppejä. Ei mennä eteenpäin. Kaikki kunnossa? No. Joo. Joo. Sit seuraavat. Okei, täällä on demoni edessä. Tuolta sivulta tulee kanssa muutama. Muutama demoni. Hän leikkaantuu. Okei, hiilaan. Kato mitä tuolla sivulla on. Eteenpäin. Ei näy ketään. Mentiin sisälle temppeliin, että... Tulkaa tänne temppeliin, jos tässä menee vaikka ovi kiinni tai jotain. Ei sinä mee. Eli kaksi portakkoa ylös sivuilla ja tossa on... Kaksi vasemmalle, kaksi oikealle. Okei, otetaan tää areena vaikka. Tää näyttäis tyhjältä. Tää menee kiinni. Minkä etsin areena? Mä jään tänne. Okay. No, hyvä idea. Mä menen ylös. No, entäs tohtori? Täällä on joku... Okei, tulkaa te katsomaan. Epäpyhä rituaali ollut. Mä olen katsomassa. Bless E2 Interact. Nää voi sytyttää. Mitä voisi tapahtua? No toivottavasti tulee koska. No niin, nyt tuo toimi. Mä oon muuten oikeesti katsomossa. Noni. Te voitte sieltä kattoa. Okei. Mun memätetään tää. Joo, mä pääsin tänne. Kato. Okei, kiinnostu minusta. Kiinnostu taas minusta. Nyt se kiinnostu musta. Joo. Selvä proneen näköjään meitä, jos osuu tohon. Okei, se on mun perässä. Hiilaan. Sama. Nyt se on sinin perässä. Minun perässä. Me molemmat ollaan maissa. Ketä se kattoo? Oi ei, mulla on puhammukset. Sini tai tohtori. Tää on onneksi tarpeeksi jäämme liikkeelle. Joo, pitää... hiilata. Ouch. Pystyisikään tosta jalkojen välistä rollaamaan? Aha. Oi perkele. Oh no! Oho! Toi tekee meinaa lämää. Ouch. Oh no. Mä oon jossain viilikellarissa. Joo, se on se... taverna. Varmaan sanoin niin sen dunkun alkuun. Sä et mennyt niinku petrolliin vaan sä... Kun sehän antaa kolme valintaa, jos sä oot dungeonissa. Aa, joo, niin on. Dungeonin alku. Miten sinne pääsee? Tapaa itse supaa ja... Joo. Pystyykö täältä niinku hyppään tonne areenalle? Pystyy. Areenalle? Pystyy, jes hyvä. On serverillä varmaan joku ongelma. Nyt tulee. Nyt mä näen. Okei, nyt auttaa. Okei. Hetkinen. Oh no. Jaahas, kuolin. Eli eiks näitä sinisiä pidä varoa? Mä vaan rollasin kaikesta pois. Joo. Joo, se oli varmaan hyvä idea. Nyt on liikaa lurkkeja. Joo, ja mun hiilit on loppunut. Perse. Joo, toi jotenkin niin kun
ei oikein pysty osumaan tohon. Eli serverilagia. Mm. Tai siis mul niinkun ei oikein... Kaikilla muillakin on serverilagia. Komennotkaan toimi. Niin, siis serverilagia. Mm. Niin, niin mä voin tiputtaa sulle jotain on hetken kuluttua. Nyt se kyllä sylikin jotain. Okei, okay, serverilagia, eli Rami, sun täytyy tappaa nää kaikki ja me muut ollaan vaan syöttejä. Ei, se, ei mulla sen parempi oo. Mun nurkassa, mulla toimii kaikki, mulla toimii kaikki. Nurkassa on tota noin niin, tota healing wrapia. Minun luonani. Ui, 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 nyt tulee uusi liike. Okei, nyt se teleporttas, varokaa. Nyt tulee pommia. Taas tulee tää. Mikä vittu. Jaha, nyt tulee lurkkeja. Okei, lurkkeja. Sinisten väliin, rullakaa. Oops. Aus. Mä sain osuttua jalkaan sitä. Tankkasi siltä osuma. Mäkin hiilaan täällä. Joo. Nyt on healing rapidkin loppu. Katsotaas mitä mulla on. Mä vedän sen huomion. Lykee. Hyviä osumia. Ainakin mun ruudulla siis. Juu, kyllä se kaatuu. Joo, se on melkein rikki. Yes. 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 Tää oli työvoitto niin sanotusti. Joo, työvoitto. Pari Soldier Armor saa semmosen. Hmm. No niin, good job. Täällä on muuten lurkeilla olisi ollut noita parannusjuomia, että... Aa, niin muuten. Sinne mä löysin jotain tanssikääriä. Oi, oi. Oi, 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 oi. Pitää jo lähteä. Mä jään nukkuun tänne nurkkaan. Tässä on sit loot chest jollekin kans, jos haluat. On. Näytäs tohtori. Oi oi. Joo. Toi on tommonen ktulhumainen tapuu. Onks sulla millainen kilpi muuten, Rami? Hardened steel. Mulla on sulle parempi tuo beisissä. Täällä on veritä. Okei, tänne kun kävelen, niin se vaihtaa tasoa. Aha. Joo. Ja me ollaan takaisin tässä Zebermerussa. Jaa. Hmm. Mistä te löysitte ton? Se oli tavarinan alla. Tavarinan alla oli toi, se viinikellari. On tota... Aha. Sini on tässä. Joo, se siihen jäi nukkumaan. eli tästä näin